Tervetuloa seuraamaan meidän Tallinnan spesiaalijaksoa. Me lähdettiin 9. kesäkuuta Helsingistä kohti Tallinnaa tosiaan. Meillä oli Airbnb-kämppä varattuna ja neulominen alkoi heti menomatkalla. Mä aloitin Dropsin Muskatista raitapaidan ja Aino teki Amy Christophersin Pressed Flowers huivia. Ja vitsi, mua jännitti tää kuvaaminen, mutta nyt tästä tää nyt lähtee. Moikka! Me ollaan Tuli Knits. Mä oon Katarina ja mun vieressä on mun vaimoni Aino. Moikka! Ja me ollaan nyt Tallinnassa. Tää on meidän Tallinnan jakso. Täällä ollaan nyt 4. päivää. Tää on meidän 3. kokonainen päivä ja nyt on keskiviikko. Mikäs päivä tänään on? Onko tänään 12 päivää? On tänään 12 päivää. Joo. Kyllä, eli kesäkuuta. Ja me vietetään täällä nyt kesälomaa. On ollut vähän menoa ja meininkiä ja kaikkea sellaista. Haluatko kertoa, mitä sulle tapahtui? No, kun mä päästin tänne meidän asunnolle, niin meni ehkä 2 minuuttia. Ehdin kiertää tämän kerran läpi. Ja sitten tuossa eteisessä on porras. Mä olin menossa vessaan pesen käsiä, kun mun jotenkin, mä en tiedä, enkö mä tajunnut, että siinä on se porras, vaikka mä tulen siitä jo kerran. Niin astuin huonosti ja nilkassa rusahti. Ja sitten lähdimme päivystykseen ja kaikenlaista. Niin ei mitään vakavaa, joku nivelsiteiden jotain. Mitä se oli? Ei luita poikki, mutta vähän on vaikuttanut tähän olemiseen ja kävelyyn ja silleen. Niin, joo. Mutta me ollaan otettu rauhassa ja ollaan saatu kyllä käytyä lankakaupoissa ja silleen suunnitelmat on kyllä. Ja ollaan pysytty ihan hyvin suunnitelmissa. Että, joo. Täällä sai tosi hyvää palvelua kyllä niin kuin päivystyksessä, että ihan sika hyvä. Että. Mitäs sä neulot siinä? Tai kun virkkaat? Mulla on nyt virkkaus. Niin. Silloin niin maanantaina, oliko se maanantaina? Oli. Joo. Niin silloin heti ensimmäisenä me mentiin Karnaluksiin, mutta sieltä me ei kumpikaan tehty lankaostuksia. Eihän. Ei. Ja sitten se vieressä oli se Wool and Woolen. Niin sitten me mentiin sinne ja sieltä mä löysin tai mä löysin ton väriainolle. Niin, tämmöisen ihanan höttöisen kerän. Mä oon tätä nyt jo vähän käyttänyt. Niitä on vähän litistynyt, mutta tää oli iso ja muhkea ja pehmeä. Niin tämmöistä Amitolla. No, tämmöistä lankaa. Siinä on 60% mohairia, 25% puuvillaa ja 15% villaa. Okei, ihanaa. Se Aino katteli näitä siellä, mutta sitten mä näin siellä semmoisen korin, missä oli tää väri, ja sitten mä olin silleen, Aino. Ja sitten Aino oli silleen, niin, se on tätä minun väriä. Ja sitten mä sen kaveriksi otin Dropsin tämmöisen Daisy-langan. Tää on 100% merinoa. Ja sitten kun me päästiin tänne, niin mä olin miettinyt, että miksi mä otin näin paksua lankaa ton kaveriksi. Että mitä mä ajattelin. Taisi ollut kiva musta neuletakkiinkin, mutta kun tätä oli vain yksi, niin mä se ei riitä. Tai paitaan. Ehkä neuletakki, mä tykkään neuletakeista. Niin paljonko siinä on? 50 grammaa? Vai 100? 100 grammaa, 300 metriä. Onko 100 grammaa ja sitten siinä oli se joku Mandevilla, sen väärin nimi vai? Joo. Mandevilla. Se on tosi kiva. Se on tosi ihana. Mäkin kattelin niitä, mutta siellä ei oikein ollut mun väriä. Niin, mä halusin heti aloittaa tästä, mutta mä en ollut ihan varma. Mä ajattelin ensin miten huivia. Mutta siis mulla ei ollut puikkuja vapaana. Ja sitten mä löysin sieltä myös virkkuukoukkuja. Niin sieltä samasta paikasta. Niin, mä oon hakenut tämmösiä puukahvasia
koukkuja, joissa olisi metallinen pää. Mm-hmm. Ja siellä oli 2,5, 3 ja 4. Mm. Olisi ollut vielä 3,5 ja 4,5, mutta tämmöiset. Niin sitten mä aloin virkkaamaan. Mä ajattelin, että virkkaan itselleni talvihatun. Niin. Näytä sitä. Sitten mä aloin tehdä tämmöistä. Se on ihan sikakivan näköinen. Ihan superhienon näköinen. Tai... Niin tästä tulisi sitten niinku semmonen tämmönen. Ja sit mä nyt yritän saada tämän kapenemaan, että siitä tulisi niinku reunat alaspäin. Mutta se nyt ei ole vielä lähtenyt kapenemaan, vaikka mä oon tehnyt nyt 2 kerrosta jo ilman lisäyksiä. Joo. Niin, katsotaan mitä tästä tulee. Okei, no niin, eli sä teet aina virkkaa siis talvihattua itselleen tästä ihanasta langasta. Joo, kyllä, se näyttää tosi kivalta. Pörröinen ja paksu, niin tulisi lämmin. Kyllä. Ainoallahan on nyt kesätukka, että niinku, Talvitukka, kesätukka, sama tukka. Totta. Ja nyt kesähattu sitten. Talvi... Mitä mä sanoin? Sanoit kesähattu. No joo. Hattu kuin hattu. Mut mitäs, aloitettaisiko me nyt kuitenkin sit niinku ihan alusta vielä uudestaan, että no maanantaina käytiin Karnaluksissa. Että mentiin sinne eka ja Aino löysi sieltä ihan tosi paljon helmiä. Se oli se oikeastaan, mitä mä menin sinne hakemaan, kun mä olin semmoisella helmikudonta kurssilla tai semmoinen 1 kerran kurssi. Niin sitten mä innostuin semmoisesta, niin halusin löytää semmoisia tietyn kokoisia helmiä ja sitten katsoa niitä värejä sillä niin kuin ihan oikeasti valita sieltä hyllystä, koska tietokoneen näytöltä niin sitä ei ihan tiedä aina mitä sieltä tulee. Niin se oli se, mitä mä menin hakemaan ja niitä mä löysin. Sä löysit paljon. No nyt tässä meidän kameran niin kuin jalustan alla ja ne nyt on tossa ja me laitetaan niistä kuvaa tähän sitten. Mä kuvasin semmoisia pätkiä niin kuin, sieltäkin, Karnaluksistakin. Ja ostinko se muuta? Niin sitten mä ostettiin tämmöiset laatikot. Mä voin vilauttaa tätä. Tää oli mun ainoa semmonen niinku kunnon ostos, tämmönen laatikko nopeille. Ainoa ostin tämmöisen samanlaisen ja sitten vielä semmoisen erilaisen, missä on vielä pienempiä nää lokerikko-osat tai ne on semmosia vähän erilaisia. Mutta mä ostin tän ja tää oli niinku mun ainut semmonen ostos, että mä kiersin ja katselin. Paitsi että tääkin oli sellainen, että mä näin Ainolta ja sitten mä ajattelin, että hei mä haluan tämmöisen samanlaisen. Ja mä olin tehnyt myös valmiiksi tilauksen niin kuin noudettavaksi Karnaluksiin, koska kaikkia asioita Karnaluksissa ei ole, mitä on verkkokaupassa, mikä oli viime vuonna mulle aika yllätys, että okei, mä olin katsonut, että mä haluan ostaa näitä Knit Pron Ginger puikon päitä, tai siis miksi näitä sanotaan, puikon päät, niin halusin ostaa näitä, mutta niitä ei ollut siellä hyllyssä, siellä oli vaan niitä tavallisia, kun mä haluan näitä Ginger, näitä niinku, nämä on vähän eri tuntuma, tai sitten mä vaan kuvittelen, mutta mä tykkään näistä enemmän. Näitä ei ollut se hyllyssä, ja sitten mä aivan että okei, niin nyt tein tilauksen, ostin 5 ja 6 milliset, ja sitten 6 tämmöisen pienenä vielä, kun mulla ei noita paksumpia oikein ole. Ja sitten myös toinen asia, mitä siellä ei ole hyllyssä, on näitä swivel cable, näitä tämmöisiä Knit Pron niin kuin pyöriviä, että pyörii toi osa, miten se nyt sanoisi, toi osa pyörii tossa, niin sellaisia ei myöskään ole siellä hyllyssä. Ja mä en tiedä, että kai niitä voisi sitten ehkä saada sieltä kysymällä. Sä kysyit viime kesänä sitä ja niin kuin näytit niille, että tällä nettikaupassa niitä on ja että on saatavilla, mutta sitten ne sanoo vaan, että ei ole niin kuin hyllyssä. Koska mä muistan, että mä kysyin tiettyä metriä, tai siis senttimetriä, niin kuin 60 senttisiä. Mutta en mä kyllä nyt ole ihan varma. Mä muistan kysyneeni kyllä, ja sitten mä olin vaan silleen, että ei nyt oikein ole sitä, mitä mä nyt niin kuin näytin ja jotakin. Niin nyt mä siis tein tämän valmiiksi, että mä ostin näitä, ja sitten mä ostin tämmöisiä silmukkamerkkejä. Mä en tiedä kauhean hyvin näkyykö nämä tässä, mutta tällaiset ostin, kun niitä ei ole siellä paikan päällä, mikä on musta aika hassua, että ei sit niinku ole kaikkea. Esimerkiksi washi-teippejä me ollaan ostettu sieltä, tai mä tiedä, onko sä, mutta mä oon ostanut, ja niitä ei ole siellä. Ja niitä puikkojakin siellä on ihan valtavan pitkät
hyllyt. Mm. Niin luulisin, että noitakin mahtuisi sinne johonkin väliin. Niin. En tiedä, miten ne on. En mäkään oikein tiedä, miten se sitten oikein menee. Että miksi esimerkiksi näitäkään ole tai noita kaapeleita tai mitä. No, mutta siis se meni tosi hyvin, että siinä on sitten semmoinen huone, mistä kävin hakemassa, noutamassa sen mun tilauksen sitten, että siinä tilausta tehdessä pystyi tekemään sen, että mun osoite on Suomessa, mutta tulen noutamaan liikkeestä. Niin, se onnistui kyllä hyvin sillä tavalla. Mutta mulla oli muuten vähän sellainen fiilis, että kun mä ajattelin, että mä en osta niinku villalankaa ollenkaan, että mä puuvillalankaa katselen. Mä katselin siellä puuvillalankaa, mutta mä en oikeastaan löytänyt mitään niinku kiinnostavaa. Kun tosi monesti tuntuu olevan akryyliä mukana ja sitten mä olin vähän, ja sitten ei oikein ollut semmoinen fiilis, niin en mä sit ostanut sieltä mitään. Mä olin ihan yllättynyt, että niin vähillä sitten mentiin. Mutta aina löysi helmiä, niin se oli hyvä. Ja tosiaan sitten siinä vieressä oli se Wool & Woolen, joka me ollaan merkattu aikaisemmin meidän niin tuohon Google Mapsiin, kun me ollaan tehty semmoinen Tallinna lista, että mihin me ollaan merkattu kaikki kiinnostavia paikkoja, mihin mennä. Niin se on ollut siinä listalla, mutta mä en tiedä minkä takia me ei viime vuonna menty siihen. En mäkään. Mutta ehkä me oltiin niin innoissamme Karnaluksista. Niin, silloin, ja sitten sen jälkeen niin uupuneita. Että niin, musta tuntuu, että Karnaluksista tulee semmoinen överi, semmoinen ähky, ja semmoinen, että ei pysty. Täällä on tämmöinen valtava varasto, että liikaa, niin paljon kaikkea. Niin, ja viime vuonna mä olin kyllä tosi innoissani Karnaluksista. Silloin mä löysin sieltä kaikkea, ja nyt mulla on siis Karnaluksista ostettuja lankoja edelleenkin silleen, että pitäisi tehdä niistä asioita. No, se Wool & Woolen on nyt yksi mun lemppari täällä tällä hetkellä. Tai että se oli tosi kiva. Se oli pieni liike, mutta se oli tosi niinku sympaattinen liike, tosi niinku miellyttävä. Ja siellä oli dropsia, siellä oli malabrikoa, siellä oli jotain englantilaista villaa, joka oli niinku tää heidän niinku oma merkkinsä. Ja sitten siellä oli, eikö siellä ollut kyllä virolaistakin villaa? Oli ihan muutamat, joo. Joo. Ja että oli silleen aika kiva valikoima. Ja oli siellä jotain muutakin, mutta nämä jäi mulle mieleen, että silleen, tunnistin dropsin ja tunnistin malabrikon ja silleen. Niin sieltä aina ostin ton dropsin Daisyn ja tosiaan tämän mohairin ja ostitko se muuta sieltä? Sä ostit noi puikot, tai siis koukut. Niin. Musta ne koukut oli tosi ihanat. Ja siis ajatellaan, että sulla niinku oli, no itse asiassa siellä oli kyllä, dropsi oli vähän kalliimpaa mitä Suomessa. Joo. Koska esimerkiksi mä neulan paljon muskatista, dropsin muskatlangasta, puillalanka, niin se oli vähän aikaa sitten tarjouksessa €60 kerä tai €80 kerä. Tai semmoista, niin kuin semmoinen superale niistä puuvillalangoista. Niin nyt tuolla oli sitten niinku 2,30 tai jotain kerä. Mutta kuitenkin oli kalliimpaa, että en ehkä niinku itse ostaisi sitten välttämättä sieltä niinku dropsia silleen isoja määriä. Mutta tämäkin oli nyt silleen, että sä halusit ton kanssa aloittaa, niin ymmärrän, että ostit siis, että en niinku sillä tavalla sano sitä vaan, että jos niinku, että dropsia löytyy Suomestakin, että ei niinku ehkä, no mikä fiilis, mitä ikinä tarviikaan, niin ei sillä, mutta kunhan tässä nyt höpötän. Näitä 3 kerää, eikö? Joo. Ja tää 1 ja 3 koukkua. Niin oli €25. Joo. Siis tosi edullista siis sillä lailla, että ihan yllätyin. Ja mä ostin sieltä, voi ei, hän lähti irti. Älä vielä lähde. Ei, vasta kotona. Nyt se on vähän rumasti. Mutta mä ostin Malabrikon sukkalangan värissä 121 Marte. Tällaisen. Ja musta oli tämmönen ihana lämmin, tumma, punertava. Tykkään sitä kovasti. Tämä oli 20. Musta aika sama hinta, mitä niin Suomessakin on 20 tää sukkalanka. Tai en mä tiedä, oliko se kalliimpi, mutta kuitenkin niin, tästä tykkään tosi kovasti. En tiedä, teenkö tästä sukat vai teenkö tästä jonkun huivin. Mutta I like it a lot. Ja mä ostin vaan tän sieltä.
Ja sitten mulla oli kyllä vähän semmoinen kriisi, kun me tultiin kotiin silloin maanantaina, tai kotiin, mutta tänne kämpille, että mulla ei ollut paljon mitään lankaa. Lankavaje. Lankavaje. Joo. Ja sitten siitä me mentiin sitten siihen, mä en nyt muista yhtään mikä sen nimi, muistaakseni sen nimen? Apakhan Fabriks, oliko se? Joo, kyllä. Juuri tällainen vaikea nimi, jota on vaikea muistaa. Niin se oli enemmän kangaskauppa, mutta se oli siinä niinku lähellä Karnaluksia, tätä Wool & Woolenia. Ja sieltä ostin siis tämmöisen ihan käsittämättömän asian. Siis tällaista lankaa. Näkyykö tää? Tää on joku Woolbox Made in Italy Palmas. Tässä lukee, että 50% eli 50% kottonia ja olisiko 50% tää niinku viskoosi. Varmaan joo. Koska ei tässä nyt varmaan villaa oo. Niin. Koska mä näin jonkun tyypin, mä en muista kenellä, siis silleen, joko täällä YouTubessa tai Instagramissa mä näin jonkun, joka oli ostanut kanssa tämmöistä tosi erikoista lankaa ja oli silleen, joo, yhdistetään sitä johonkin. Ja mä ajattelin, että mä voisin yhdistää tätä mustaan puuvillalankaan. Ja sitten, nyt kun sä tasoitat sitä sun talvilakkia, niin kamerakin tutisee tässä. No ei se mitään, ei se haittaa. Mutta jos ihmettelen, mikä täällä tärisee. No, mutta kuitenkin, tää oli tosi outo ostos, ja tämä maksoi vaan euron per kerran, ja mä ostin näitä 5. Tämä oli aika järjetön ostos. Mä en tiedä yhtään, mikä tästä tulee näyttää, mutta semmonen. Se oli meidän eka päivä. Ja mitäs sitten me tehtiin? Mulla jäi tässä nyt tämmönen välihuomio. Joo, kerro vaan. Niin tästä ei tule pipoa, tästä tulee patalappu. Patalappu? Kun mä haluaisin, että se niinku... Paskeri? Niin, tai mutta miten niinku... mä kavennan sitä, mä en nyt osaa. Täytyy nyt vähän miettiä. Sitä mä tässä jymistelin äsken. Tää on niin tasainen lätty. Pistät siihen iCord-reunat ja sidot sen sun... Leunalle. Niin. Joo. Mitä me heidän tehtiin? Me mentiin Telliskivelle. Hei, siellä oli se ihana kauppahalliasia. Siis olisi niin kuin tosi hyvä, jos olisi ne nimet tässä asiassa. Mutta... Palti Jaama Turku. Joo. Aina tiesi. Telliskivelle päin kun mentiin, niin siinä rautatieaseman vieressä oli sellainen kauppahalli, joka oli tosi sympaattinen paikka. Musta tuntuu, että ennen siinä niin kuin satamassa oli sellaisia niin kuin vuosia sitten, kun olen ekan kerran käynyt täällä, niin oli siinä satamassa semmoinen mesta, missä oli kaikki... No siellä oli paljon siellä yläkerrassa semmoisia kojuja, missä oli myytiin vaatteita ja kans vaikka villasukkia ja sellaisia, niin sellaisia löytyi. Ja sitten siellä oli se Kalev-suklaakauppa, missä on paljon edullisemmat hinnat kuin mitä missään normikaupoissa, että suosittelen menemään ehkä sinne, että se oli niinku semmoinen outlet-tyyppisempi, niiden oma myynti, tai että siellä oli alennukset, että mitä maksoi jotkut suklaat vaikka 3 euroa, niin maksoi 2 euroa, ja silleen kun euron halvempi about, niin me ostettiin iso pussi sieltä suklaita. Ja sitten siellä oli taidetarvikeliike, käytiin siellä. Ja sitten siellä oli semmoinen kierppis, vähän niin kuin kierrätyskeskus. Käytiin siellä kanssa. Mutta siellä ei ollut silleen niin kuin mitään käsityöstä suoranaisesti tai mitään lankojen myynnissä. Oli siellä jotain villasukkia ja villapaitoja, tai ei varmaan villapaitoja, mutta villasukkia ja lapasia mun mielestä taisi olla myynnissä.
Ja sitten mentiin Telliskivelle, mentiin FH:neen syömään. Se oli vähän pettymys. Siis se oli vähän niinku, me tilattiin niinku alkupalat ja pääruuat ja ne tuli samaan aikaan. Niin. Ja sitten se oli vähän jotenkin jäähtynyttä ja silleen, että mitä, kun FH on aikaisemmin ollut niin sikahyvä. Se on ollut mun lemppari. Ja sitten me käytiin siinä Telliskiven Arte taidetarvikeliikkeessä. Me ostettiin super paljon tusseja. Meillä nyt ei nyt ole tässä silleen, mitä esiteltäisiin niitä tusseja. Mutta ostettiin paljon tusseja. Ja se oli kiva juttu. Ja sitten tultiin sieltä kotiin, satoi ihan kaatamalla. Ja sitten me käytiin siellä teekaupassa sen jälkeen. Ja sitten me ollaan oltu täällä meidän kämpillä. Tää on tosi kiva paikka tää meidän Airbnb-kämppä. Ja me ollaan neulottu yhdessä tuossa sohvalla. Ja me ollaan katseltu YouTubesta kaikkia neulevideoita. Ja musta oli hauskaa, että me silloin ekana vai tokana vai kolmantena iltana katsottiin videoita, kun muut ihmiset on käynyt Tallinnassa ja käynyt vaikka Karnuluksissa. Ja tälleen jotenkin näitä niin neule-aiheisia juttuja. Musta oli hauskaa. Esimerkiksi Kutova Kika. Mä en ole ennen seurannut Kutovan Kikan tilejä. Mutta nyt mä jotenkin ihastuin tosi paljon. Ja musta oli hauskaa, kun hänkin oli käynyt sit Karnaluksissa. Ja sitten löydettiin joku kaksi tyyppiä oli käynyt 7 vuotta sitten Karnaluksissa ja he esitteli heidän ostoksia. Ja musta oli jotenkin tosi sympaattista. Me vaan katsottiin niitä. Sitten me katsottiin jotain siis, niinku, mä oon nähnyt tämän toisen, katsottiin sitten vielä vielä 2 eri tyypin videot. Mä voin vaikka linkata ne tuohon alle. Niin he lähti ostamaan lankaa tänne Tallinnaan. Ja sen toisen näistä videoilla esiintyvistä henkilöistä mä oon nähnyt niin TikTok- ja Instagram Reels-videoissa. Hän on tehnyt sketsejä esimerkiksi sillä, että hän on asiakaspalvelija ja sitten hän vastaa kaikkiin viesteihin ja puhuu puhelimessa, niin hänellä on tämmöisiä hauskoja videopätkiä. Sitten mä oon, tutun näköinen. Niin ilmeisesti hän siskonsa kanssa kävi täällä ostamassa lankaa ja he meni eka sitten semmoiseen kangaskauppaan ja sitten siellä he ihmetteli, kun oli semmoista miksi sitä sanotaan, semmoinen niin velvet-tyyppinen lanka. Siis semmoinen, mistä voisi tehdä jotain nalleja, semmoinen niin kuin pehmonen lanka, mitä ne katteli siinä. Ne oli 17 € ja sitten miinus 75%, niin että sitten jäi joku 5 € jäljelle. Ja sitten ihmetteli sitä. Ja sitten ne löysi Karnaluksiin ja sitten ne löysi lankoja. Hauska heidän pätkä, että katsottiin niitä tässä. Ja mä aloitin laivalla puuvilla teepaidan jälleen. Mulla on ollut nämä langat aika kauan. Tää on Dropsin muskat lankaa ja teen tämmöistä vähän niinku omasta päästä raglan hihoilla muusta valkoista paitaa itselleni. Tän koko reissun aikana on syntynyt tämän verran. Musta aika hyvin. Ja mulla on vaan nämä enää jäljellä. Että on niinku 100 grammaa jo menty tähän. Mutta haluaisin erityisesti nyt, kerroin tosi paljon Instagramin puolella, kun mulla oli tosi paljon vaikeuksia oppia tekemään näitä värinvaihdoksia. Niin tässä nyt kun on 4 kerroksen värinvaihdokset, niin nyt ne on suht ok. Vähän siinä näkyy, mutta ne on suht ok, eikö? Kyllä. Et pystyn elämään. Sitten mulla on yksi toinen paita, minkä kanssa mä en tiedä, miten mä teen sen kanssa, kun siinä on niin kauhean ne mun värinvaihdoskohdat, mutta tällaista on tehnyt. Niin tää on. Tykkään tästä kovasti. Mä tykkään tästä Dropsin muskatista. Ja mun yksi hieno silmukkamerkki. Hän on skeittaava korki. Hän ei nyt oikein näy. Miten tää on näin surkea tarkentaa? Mutta skeittaava korki. Ihan paras. Ostin uneli.fi. Siellä oli semmoinen paketti koira silmukkamerkkejä. Aina on tehnyt sitä Pressed Flowers huivia, mikä näkyy viime videollakin. Se on nyt tuolla kassissa, mutta aina on tehnyt sitä, kunnes alkoi tekemään tätä.
Tänään lähdettiin kiertelemään Vanhaskaupungissa. Mm-hmm. Käytiin ekana semmonen Eesti-käsityö. Oli hienoja kansallispukukankaita ja hameita ja perinnekäsitöitä nähtiin siellä. Ja siitäkin on pätkiä kuvasin sieltä. Ei ostettu mitään, vaikka kyllä niin kiinnostaisi. Ja siinä tuli mieleen se, kun siis ne kansallispukukankaat jotenkin muistuttaa tosi paljon Ainon kansallispuun. Niin kun, että sama, sulla on se Seiskarin puku, niin sen kangas näyttää samalta kuin täällä ne hamekankaat, niin puhuttiin sitä. Seiskarin puvussa on paljon virolaisvaikutteita. Myös se paita varsinkin. Siinä on semmoinen lyhyt paita, missä on tässä helmassa niin pitsi. Joo, nyplättyä pitsiä ja semmoista. Mä voisin laittaa siitä kuvan tähän. Musta on tosi hieno se sun puku. Niin paljon sellaista mietittiin. Me käytiin toisessa Eesti-käsityöliikkeessä. Onko näyttää, mitä sä ostit sieltä? Valtavan ison painavan kirjan. Mä ettei se osu mikkiin. Muhun kansallispuusta ja Muhun saaren käsitöistä. Onko se saari? En mä tiedä. En mä tiedä. Miksi mun tuli saari mieleen? No, en mä tiedä, onko se saari. Mutta tässä oli kaikkia ihania juttuja. Tosi paljon. Se painaa paljon, kun Jaino laskee sen tämän pöydän. Niin täällä on kuvia ja kaikkea. Siellä on tosi hienoja. Vitsi. Ihan tosi hienoja. Paljon kirjantoja ja kirjoneuletta ja kaikkea. Mä haluaisin tehdä jonkun semmoisen, missä olisi niinku... musta pohja ja sitten joku kukka siinä, niin semmoisen jonkun... En tiedä mitä, mutta... Jysäystasku. Niin. Sitten miten osuuko se tuohon mikkiin, silleen glong. Oliko tässä kuva? No en mä tiedä, mutta siinä oli tosi hienoja kaikkia. Esimerkiksi ihaltiin tommosia kenkiäkin, missä oli niinku musta pohja ja sitten siinä oli kirjattua kukkaa siinä. Niin. Sitten siellä on mahtavaa, että siellä on tommosia vanhoja kuvia, missä näiden tekijätkin sitten on. Ja sitten just puhuttiin siitä, että pysäys. Ja sitten me puhuttiin sitä, että voidaanko me tehdä noita, kun me ollaan Suomesta ja tämä on niin kuin Viron kansallispukua ja tällaista, mutta jotenkin... Inspiroitua, niin. Niin, että jos just esimerkiksi muusta pohjaa ja kukkii vähän tuohon tyyliin. Ja täällä on kaikkea tosi hienoa ja sitten kuitenkin he myy niin kuin, näin kun yhdet turistit jostain muualta, Ruotsista tai en ollut ihan varma, mistä he olivat, niin osti just semmoisen niin kuin perinnevillapaidan sieltä ja tälleen. Niin miksei mekin sitten voitaisiin niin kuin inspiroitua. Ja kuitenkin ollaan tästä ihan vieressä ja tämmöisiä niin kuin, varmastikin juurikin niin kuin siinä Seiskarin puussakin, että on tullut vaikutteita, niin varmasti sitten tässä niin kuin Suomen ja Viron välilläkin on just kun on käyty kauppaa ja kaikkea tällaista, niin sitä on muoti niin kuin liikkunut tavallaan puolin ja toisin, että millaisia kuoseja on ollut ja tämän tyyppistä asiaa. Joo, en mä tiedä, olisiko nyt jotenkin tätä mitenkään järkevästi tähän nyt sanoa, mutta puhuttiin siitä ja musta oli tosi kiinnostavaa, mitä me puhuttiin. Niin sellaisia. Ja haluatko kertoa, missä käytiin sitten ja esitellä vähän sinun ostoksiasi? Niin, sitten käytiin semmoisessa pienessä lankokaupassa, ihan siinä vanhan kaupungin muurin vieressä. niin. Siellä mä oon käynyt monta kertaa. Domus Lin. Linum. Domus Linum. Okei. Niin. Sieltä mä ostin tämmöisiä tosi ohkaisia lankoja. Siis ihan järkyttävän ohkaisia lankoja. Tää on niinku Haapsalun saalilankaa. Siitä voi tehdä pitsiä. Mutta mä ajattelin yhdistää sitä
Sitten vielä pellavaan. Mm-hmm. Ja sitten laittaa vielä kolmanneksi Ai kolmanneksi? tämmöisen mohairin. Mä en sitten jotenkin tajunnut sitä. Ja silti vaikka nämä olisi kolmestaan, niin se on tosi ohut, niin sitten mä ajattelin tehdä semmoista, pitsiä. Semmoista ilmavaa kevyttä pitsineuletta, huivi. Oi vitsi. Niin nämä olisi niinku yksi. Sitten mä ostin vielä toisen vaihtoehdon, tai siis toisen värisen. Niin, mä halusin tämän vihreän. Onko sitä pellavaa? Joo. Niin sille ei ollut ihan täydellistä mohair-kaveria ja vielä vähemmän Mutta siitä tulee aika kiva yhdistelmä, jos sä laitat ne kaikki yhteen. Niin. Joo. Sitä mä ajattelin, että Joo. ehkä se toimii, kun on kolmestaan. Joo, toimii. Joo. Hauska värinen. Tosi kivan näköisiä. Ja siis kerro he vähän, niin mitä ne langat siis oli, että niinku tää Haapsalun huivilanka, niin tää oli siis, hyvä mä sanon sulle, että kerro sä, ja sitten mä rupean tässä puhumaan, niin tässä on 100 grammaa tässä, ja tässä on 1400 metriä. 1400 metriä. Mä kattelin, että siellä oli kivoja värejä, ja sitten mä oon vaan silleen, juu ei. 1400 metriä 100 grammassa. Siis aivan järjettömän ohutta. Ja sitä ei niinku tajua edes niinku tässä, kun on silleen vaan, että onpa kivan näköinen kerä. Niin, tämmöistä ihan tosi niin kuin melkein ompelulankaa. Joo. Ihan tämmöinen niin kuin iso, jonkun 7 veljestä kerän kokoinen lähestulkoon. Ja tää oli Liettuassa tehty, tämä Midara. Se on sama merkin kuin tämä Mohair. Joo. Tämä. Toi on musta tosi ihana, aina ostanut tätä aikaisemminkin. Ja sitten mulla ei ollut silloin vielä Mohair innostunut, niin sit mä ajattelin, että mä en osta. Mitä siinä on? 25 grammaa, 210 metriä, 72% Kid Silk Mohairia, Kid Mohairia. Joo, ja 28 silkkiä. 28% silkkiä. Joo, tätä tarkoittaa, että se on niin kuin mulberry silk. No, se on vaan silkkiä. Niin. Okei. Ja mites tää sitten tää viimeinen? Tää oli niinku pellava. Onko tää se Linas-merkin? Ei. Mä en ole varma, koska siinä hyllyssä oli semmosia, missä oli vyöte, missä luki Linas. Mutta sitten näissä kahdessa kerässä ei ollut mitään vyötettä. Näitä oli useampi siis samanlaisia ja missään niissä ei ollut vyötettä. Ja vähän tuota Mohairia. Niin. Mä oon ostanut sitä Linas-lankaa kyllä aiemmin ja tää näyttää ihan samalta kuin se. Okei. Mutta tämäkin on ihan superohutta, siis herran jumala. Joo, kyllä. Ja se Domus Linum, niin se on toinen meidän suosikeista, meidän suosikkikaupoista, eikö? Kyllä. Se on semmoinen perinteinen, ehkä, en tiedä onko se perinteisempi virolainen, tai että siellä on just tommosia niinku Haapsalon huivit, niinku lankoja. Joo, ja sitten paljon virolaista villaa myös niinku lankana, ja sitten siellä on myös sitä, mikä on sitä niinku alkulankaa, tai miksi sitä sanotaan, semmoista hahtuvaista. Niin, semmoista. Hahtuva kiekko. Niin, jotain semmoista. Niin siellä on myös semmoisia värjättyjä. Joo, oli siellä myös ihan regiaa ja muunlaista. Ja niin, piti muuten sitä sanoa, että noissa vanhan kaupungin liikkeissä myydään semmoista virolaista villaa, jota on värjättynä niin kuin vyydeillä. Ja sitä myydään myös Karnaluksissa. Ja Karnaluksissa se on huomattavasti edullisempaa, ainakin viime kesänä oli. Nyt mä en edes kattonut, koska mä ajattelin, että Karnaluksista kannattaa ostaa sitä lankaa ennemmin kuin näistä vanhan kaupungin liikkeistä, koska se on edullisempaa sieltä. Niin ne on kyllä ihania. Se oli aika ohutta. Mulla oli yksi villapaita kesken sellaisesta, minkä mä ostin viime vuonna. Ja ne vähän haisee lampaalta. Se on mulle semmoinen niinku vieras asia, kun mä oon niin tuoreen neuloja, että mä oon vaan silleen, että Sieltä se tulee, se langan alkuperä. Mutta niin, kyllä. Ja siis siellä on tosi kiva myyjä. Hän
kehu heti aina, no sulla ei ole nyt sitä huivia, mutta kehu aina huivia. Ja hän sanoi, että hän muisti meidät viime vuodelta. En kyllä tiedä, pitikö paikkansa. Niin. Voiko muistaa? Mutta toisaalta hän siis semmoinen vanhempi rouva, niin hän on hyvin kiinnostunut ihmisistä. Siis silleen, ihan niin kuin positiivisella tavalla. Että kyllä hän antoi meidän niin kuin katsoa, mutta hän oli silleen, että mitä olet tekemässä. Ja sitten kun mä kysyin yhdestä langasta, niin hän sitten esitteli heti huiveja. Ja niin kuin, no viime vuonna te puhuitte paljon niistä Haapsalun huiveista, että hän oli hyvin innoissaan siitä, että sä tiesit ne ja olit silleen, että sua kiinnostaa tehdä ja tälleen. Joo, mä ostin viime vuonna tätä lankaa valkoisena. Joo. Niin, hän oli heti kiinnostunut, että oikeasti kun teet sellaiset, hienoa. Ja niin hän on sympaattinen tyyppi kyllä. Ja hän pyysi, että onko käteistä, että hän on tämmöinen pieni liike, mutta kyllä siellä kävi myös kortti. Mutta yllätyin, koska eihän kukaan enää niin kuin oikein käteistä käytä. Mutta viime vuonnakin oli sama juttu, että hän kysyi, että onko käteistä. Että en sitten tiedä, mutta kyllä kortillakin kävi, niin se oli hyvä. Ja mä ostin sieltä, tosiaan kun vielä vuosi sitten mulla ei ollut mohair-innostusta. Ja talvellahan se sitten tuli, se innostus. Sitten tuli. Niin mä ostin myös tätä Midaran Silk Mohairia. Ja tää oli musta jotenkin tää tuntuu tosi ihanan pehmeältä. Ja tää oli jotenkin tosi sympaattista. Siellä oli aivan ihania värejä, siis herran jumala semmosia karkkeja värejä, että niitä olisi niinku voinut syödä niitä keriä. Oikeesti ne oli niin hienon värisiä, just tommosia niinku sun värejä. Ja sitten oli vielä niinku, kun tää on vähän murrettu tää sun, tää on vähän murrettu, mutta siellä oli semmosia niinku oikein kirkkaita tämmösiä vaaleita. Niin sit ne oli ihan silleen, että mut joo. Ne on vähän eri sävyä. Mä ostin tällaisen ja mä ajattelin, että voisi yhdistää sit johonkin ehkä vähän tummempaan, oranssiin tummempaan, semmoiseen niin punertavaan. En mä tiedä, voisiko tämä ehkä sopia näinkin? Tällainen oranssikin. Kyllä. Tässä näyttää ihanaa semmoiselta syvältä. I like it. I like it a lot. Ja tosiaan 210 metriä, 25 grammaa ja Kid Mohairia, 72%, 28% Mulberry Silk. Ja ostin näitä 5 kerää, ja tää oli 8,51 tää yksi kerä. Niin niitä. Ja sit mä ostin tämmösen, oi ei, hän on suloinen. Hän on hieno, tällainen. Tää oli kans semmonen, niinku, että tämmösen ei oo missään niinku muualla. Tää oli siellä vaan nähnyt tämmönen Adeles Mohair. Tää on värissä aubergine, miten se sanotaan? Siis toi munakoiso, mutta mä en tiedä miten se lausutaan, mutta tässä on 42% Kid Mohairia, 30% linen eli siis pellavaa. Eikö linen ole pellava? Ja 28% bambuu. Ja tässä on 25 grammaa ja tässä on 110 metriä. Ja musta oli niinku siis aivan ihastuttava tää, niinku, miten pieni tämmönen kerä tää on. Ja mä ostin näitä kans 5. Sitten mä mietin, että jos mä tekisin tästä niinku huivia ja pohdin, että riittääkö 100 grammaa vai mitä, niin mä ostin sit 125 grammaa. Ja tää oli 8,80 tää yksi. Mutta musta oli sellainen, että tämmösiä just saa mistään ja musta oli jotenkin ihana. Ja mä en nyt nähnyt, mitä muuta tässä niinku lukee, että minkä maalasta villaa tässä on, kun tää on näin niinku täällä piilossa tää vyöte. Mäpäs vedentäisiin. Handmade by rural women in South Africa. Okei, eli aika kaukaa tullut. Joo. Okei. Etelä-Afrikasta. Aika niinku jännä. Kun mä ajattelin, että se olisi niinku täältä paikallista. Kun täällä on paljon sitä pellavaa ainakin, niinku mitä olen huomannut. Niin, tää oli musta ihana. Ihana. Hänestä tulee huivi. Ja vähän mietin, että mikä väri. Kun se oli myös semmonen vihreä, mutta tää on ehkä enemmän mun väri. Joo. Niin tällaisia ostoksia. Oliko meillä vielä jotain muuta?
Ei tainnut. Mä en tiedä, miten mä tämän videon editoin, että laitaanko mä nyt tähän niin kuin matkan varrelle kaikkia tunnelmapaloja tästä, vai laitaanko mä loppuun semmoisen My Week-osion, vai miten mä teen tämän, mutta tällaista tällä erää. Ja voin suositella kyllä Tallinnaa, että tosi kiinnostavia juttuja. Ja sitten mä ajattelin laittaa tähän loppuun vielä sellaisia paikkoja, joissa ehkä olisin halunnut käydä, mutta meillä loppui aika. Että ei kerta kaikkiaan pystytty lähteä, koska mun mielestä Mustamäen alueella oli kiinnostavia käsityöjam ja sitten oli semmoinen jolleri jumper, mikä se oli. Mä en oikeastaan muista näitä nimiä kunnolla, mutta mä ajattelin, että mä voisin laittaa tähän loppuun semmoisia juttuja Googlesta, mitä mä katoin, että minne olisi kiva mennä, mutta tosiaan on vähän kauempana, niin ei nyt menty. Ja me jo tässä vähän suunniteltiin, että pitäisi mennä Tartoon. Joo, mä haluaisin mennä siellä sinne Viron kansallismuseoon. Siellä on just näitä kansallispuuhommia ja kaikkea tosi kiinnostavaa. Kyllä. Mutta tällaisia ostoksia tällä erää. Oliko joku erityisen kiinnostava? Mitä ajatuksia herätti? Saa laittaa kommenttia ja kyselyä. Kaikki viestit ovat tervetulleita ja nähdään varmaan taas. Kiitos kun katsoit. Moikka! Tässä vielä tämmönen nopea pyörähdys tänne meidän Airbnb-kämppään. Siinä oli eteen, tässäpä keittiöitä näkyy, ruokailutilaa ja sitten siitä jatkuu suoraan eteenpäin olohuoneeseen ja ihan perällä on makuuhuone. Tää oli tosi tunnelmallinen ja ei muistaakseni ollut kauheasti paljon yli 300 €, kun varasimme vähän viime tinkaa, mutta kuitenkin 4 yötä. Ja kiva sijainti siinä vanhassa kaupungissa vähän siellä syrjemmällä, mutta viihdyimme kovasti. Oli sympaattinen ja täällä oli kiva myös sitten vaan olla ja neuloskella ja puuhastella yhdessä, kun tällä kertaa oltiin vähän enempi kotosalla, kun ei kävelty niin paljon kaikkialle. Mun jalka oli vähän kipeä, mutta siis voin suositella, tosi kiva paikka. Ja tuossa se porras. Heippa! Ja postia lähetämme. Oliko hyvä reissu? Joo.